Juu, kello on kauniit vittu varttia vailla 5 aamulla. Mutta kaikki tietää, Suomessa ei vittu ikinä ole enää kesällä yö. En oo nukkunut yöllä vittu yhtään. Valmistaudun tästä näin. Lähtee vittu kohti Oulua. Lähdettäessä oikein EP-kuosia. Katsotaan mitä siitäkään tulee. Nyt joo. Onneksi on pitkä junamatka. Saa vittu nukkua. Ei jumala vittu. Ensi tuolla on kiva juhannus sitten. Mut on ryyppäämässä ja... No mä oon ryyppäämässä soittamassa kebait. Käy se näin, käy se näin. Mut ei siinä. Katsotaan sitten, että... Joskus voidaan nakkia makkarasakin saada valmiiksi. Mitä on ne? Paska ei antaa taitoja. Kyllä se siltä rupeaa paskat. Ei vittu, tää on rajautuu jotenkin. Tulee puristaa kunnolla. Nyt tää vähän rajautuu hölemmästä. Vähän pitää nostaa tuolla. Noniin. Tota noin. Mitä se? Ja se on tossa, mikä tehtiin ei. Silloin viimeksi. No niin, se... ennen kuin tää menee liian oulussa. No niin, joo. Sessiot hoidettu, eka biisi kasassa. Millaiset on fiilikset, herra kahvinkeittäjä? Kyllä tää tästä vielä vituuks menee. Niin kuin aina. Vittu maailman eventaalin tapa äänittää kahvia ensi kerran mukista ja vitutus päällä. Ainoa oikea tapa äänittää metalli. Kuka tarvitsee kaljaa? Minä. Juu. Tämmöset setit täällä meidän olohuoneessa tänään. Tosiaan minäkin olen täällä. Ei, se on studio. Se ei ole olohuone. Ai jaa. Että studio. Tosi hieno täällä ne meillä on sohvat ja keittiöt ja kaikki täällä. Mitä tapahtuu? Mitä vittua tapahtuu? Toni. Mitä? Ammattilaiset. Ammattilaiset, kun pitäis tuolla soolla, jos pitäis olla niinku se... Niin? Niin, pitäis kuullukin jotain. Ei vittu, ei kuullu. Meikäläin lähtee näin. Vittu akustisesti. Ei ollu vehkeet päällä. Ei ollu vehkeet päällä. Voi vittu. Tää näin hyvää tästä sitten meidän levystä tulee. Sä olisit naulannut sen täydellisesti, sen soolon. Ja sitten vasta tajunnut, että se ei ollut päällä. Ja sitten kun lopputulos olisi kuulostanut tältä. Isatana. Mä oon sanonut, että tää on sentinen. Tää on sentinen vehe. Ups. Tyhjäks vaan kuin right. Pidetään pelkkää tiimaa, waveformia. Nyt on hyvä. Nyt on täydellistä. Mitä vittua tapahtuu? Paino väärää nappia. Isso. Piti kuunnella. Mä nauhoitin. Ei jumalauta. Ei jos tarvitse lähes kuunnella. Kostiko paskalle? Se kosti paskalta. Se hiljaisuus oli parempi. Thank you.
Se meni ihan niin vituiks heti. Se tunnisti, kun se meni vituiks. Mulla tekis melkein mieli tehdä yks temppu. No teet temppu. Tosta poikki. Ei. Hei. Tämä on paras. Ja sä olet täydessä pituune! No, se on siinä. Kiitti. Se on siinä. Noni. Äänitykset on kauniisti hoidettu. Fiilikset. Pressaa, että se alkaa äänittää vokaalia. No niin. Oliko yhtään vittumaista, kun mun piti hyötää sen sooloa ties kuinka monta kertaa? Ja siellä on tää meidän maskottimme tässä äänityksessä. Ai miekä se nyt onkin yhtäkkiä? Häntä juuri. Jaa. Se on tehty. Nyt aletaan vetää Karjala. Yes. Mutta onko sellainen hyvä? Tuntuu, että se jätikö meidän vituiksi. Ei vittu, se jää sitten taas. Ei perkele. Vittu. Ei vittu. Vitu monta. Vitusti liian hiljaa. Melodia taas vaan mennä vituille. Vittu. Fuck! Saatana. Se on perkele. Saatana. Ei jumalauta. Perkele. Fuck. Okay. Mitä tuntuu se voimalla eteenpäin? Ei mua paljon vitu. You're an asshole. Kaikki ollaan ihan perustu. Ei. Meni vituks. Meni vituks. Tää kehto meni vituks todennäköisesti. Saatana. Tärkeä. Tää on nyt pari nuottia, mitkä ei vitutta. Fuck you, you're a fucking wanker. Haista kaavittu jokainen. Vittu persistä on yks soolo tehdä. Se on vitun persistä. Vittu! Perkele! Et muuten vittu rikos. Vittu saatana helvetin perseä reikä Juhani saatana.